Tässä nyt on vähän sen vahvistinta tullut ruuvattua jälleen tätä samaa tuomiopäivän vehettä. Mä iskisin vähän se astetta 1.äkäisemmän konkaan. Siellä on viime kerralla vaihdettu nuo diodit sinne vähän äkäisempiin malleihin ja tuulettimet laitettu vähän se juottopuolelta, kun siellä on folioita kärähelly. Kun on liikaa tehoa, niin se on joutunut tekemään vähän omia hyppylankoja ja pohoja. Mutta muuten tämä on kyllä toimiva kokonaisuus. Niin kun, tässä on semmosia, kun toinen niistä alkuperäisistä konkista, se kun toinen niistä jysähtimällä tosiaan samoilla arvoilla oleva, mutta fyysisesti vähän isomma. Nyt mä sitä vaihan sen vielä isomman, että popittaa täytsi ja sitten kun katsoo tätä koko eroa, niin 6800 vastaan kuin 64700. Se on kuin porvarikokka vastaan kiinakokka. Tai juu. Nyt vetää ensimmäinen testi, että iskeekö tulta vai vääntääkö hyvin. Se on vähän tää meidän opiskelijakämppää. By the way. Se on keittiötä. Liedellä on hyvä tinata, kun vetää höyryt tuonne, ei tuu paloälytystä ja korppuja. Ja laitettiin siellä vähän parempi TV, kun koulutella on tommonen raiskatumpi malli. Ja mitäpä muuta? Aikaa tässä. Mä kuvan tuota mun huonetta, mutta kun siellä on ne ankarat lanit päällä. Ja yksi nukkuu ja yksi pelaa pleikkari, niin ei oikein vihti. Tiedossa seuraavaksi on isompaa muuta tähän. Katsotaan, miten tämä toimii.